Tanssi on mulle elämä. Jos mä sanoisin oikein tylysti, okei, tanssi antaa mulle elämän. Mä olen itse sairastunut tuossa taannoin selkärankareumaan ja sairastin sitä vuosia. Nyt se on saatu kovilla hoidoilla niin paljon kuriin, että mä oon pystynyt toteuttamaan tätä tanssia rontin vuoden, 1,5 vuotta. Tanssi oli ehkä se, joka auttoi mua pitämään pään kasassa silloin, kun oli vaikeeta. Mä aloitin aikoinaan ihan pikkutyttönä 81 Starissa Helsingissä. Mut silloin oli tosi vaikea löytää paria. Mä olin ala-asteella. Kunnes teini-ikä sitten toi ja vei ja pojat tuli kuvioihin ja hevoset tuli kuvioihin. Ja sitten aikuisiellä jatkoin taas hetken aikaa. Mulla oli pari, jonka kanssa päästiin pari kertaa kisaamaankin, mutta elämä vei sitten hänet omille urilleensa. Hän sai puoliskon ja perheen ja näin poispäin. Mä jäin taas paritta. Ja sitten tässä odoteltiin tuohon 2013-2014 vuodenvaihteeseen, kunnes sitten tipahti syliin tanssipari. Niin nyt on sitten vuosi treenattu. Meillä niin kun tavallaan kohtasi ne arvot ja asenteet ja ajatukset tanssista ja tanssin tekemisestä ja sen esittämisestä, niin on ollut hirveän helppo tehdä ja kilpailla ja harjoitella, kun katsotaan kuitenkin ihan samaan suuntaan. Niin se on vaan, niin kuin mä oon kuullut sanonnan, että tanssi ei ole vaihtoehto, tanssi on tapa elää. Vaikka me mennään parina salille, niin molemmat työstää sitä omaa tanssia omana itsenään. On se pari siinä tai ei, niin sä pystyt tekemään sen tanssin ja kertoo sen tarinan myöskin itse. Ja sitten sen jälkeen hitsataan ne tanssit yhteen. Tää on enemmän tällainen fyysinen kausi tää kevät, että nyt tehdään peruskuntoa ja venyvyyttä ja keskitytään uusiin koreografioihin. Välillä laiskotellaan. Siitä täytyy pitää huoli, koska sekin kehittää tanssia niin hassulta kuin se kuulostaa. Mutta 2-3 päivän täydellinen tauko kaikesta tanssiin liittyvästä, niin se vie sitä asiaa myöskin eteenpäin. Miten sä syöt kisakaudella, miten sä syöt treenikaudella, tai sit kun ollaan kesälomalla. Ihanaa grilliruokaa, nam nam. Niin nämä on kaikki sellaisia veteen piirrettyjä viivoja. Kaikki lähtee ruokavaliosta, jos sä syöt huonosti, sulla ei ole kropassa polttoainetta ja sä et jaksa tehdä. Mulle tää syöminen, varsinkin aamupalan syöminen, on ihan mahdoton asia. Ja se on niin kuin missio tänä vuonna, että tää homma korjaantuu. Jos on isommat kisat, valtakunnalliset tulossa, niin se henkinen valmistautuminen alkaa jo viikkoja etukäteen. Mielikuvaharjoitteita ja tavallaan tehdään siitä tanssista ja esittämisestä sellaista varmaa ja sellaista, että se näyttää kevyeltä ja siltä, että se on hauskaa. No hauskaahan se on, mutta se ei aina ole niin kevyttä kuin miltä se näyttää. Mä oon aina rakastanut musiikkia. Isä opetti mut tanssimaan omien varpaittensa päällä siis alle kouluikäisenä. Mä muistan, että mä oon ollut varmaan joku 5 vanha, kun mä oon ottanut ensimmäiset lavatanssiaskeleet. Niin se vaan, siihen on kasvanut. Mulla itsellä tuli avioero ja jäin yksinhuoltajaksi, niin se, että pystyy järjestämään, pitämään kotiasiat kotona, tanssiasiat tanssisalilla. Meillä on onneksi ollut tosi ihania ystäviä ja sukulaisia kavereita, jotka on rientänyt apuun aina välillä, jos on tullut sellainen tilanne, että ei pystykään ottaa lasta mukaan. Tanssi on niin ihanan ja kauniin näköistä kuin se onkin. Se on aika kova ja aika raadollinenkin laji, koska se on tosi kova kilpailulaji. Se vaatii tietynlaisen luonteen, että sä lähdet välillä aika niukoissakin kisavaatteissa sinne lattialle satojen ihmisten silmien alle ja
pystyt tavallaan myymään sen oman tanssin ja tarinan sinne yleisöön. Se on sitä kanssakäymistä ja keskustelua yleisön kanssa ja se vaatii psyykkeeltä tosi paljon. Sä teet parhaimpasi ja sä et välttämättä pärjää, mutta niinhän se on jokaisessa urheilulajissa. Ja se on vaan hyväksyttävä, että aina se ei mene hyvin. No, meillä on mennyt hyvin, mutta jossain kohtaa sekin tulee, että ei mene hyvin. Niin kyllä se niin kuin psyykkeeltä vaatii paljon. Ihan vielä viimeisillä minuuteilla ennen kuin sinne parketille mennään, niin meillä on parin kanssa tietyt omat tavat ja metodit, millä me ajetaan tavallaan itsemme siihen yhteiseen moodleen. Siellä on samba, rumba, cha-cha, jive ja pasodoble. Jokainen on tyypiltään erityylinen tanssi. Sun täytyy se moodle vaihtaa tanssista toiseen. Mennään sambaan, mennään cha-chaan, mennään hyvin intiimiin rumbaan. Se on oikeasti ehkä tanssissa niitä kaikkein vaativimpia. Tekniikan pystyy aina harjoittelemaan, mutta se moodle vaihtaminen, varsinkin jos sä oot valvonut ja vähän on työstressiä tai oot ollut kipeänä, niin se ei tosiaan ole helppoa. Nyt syksyllä kisattiin 9 kilpailua seniori 1 D-luokassa lattareissa. Voitettiin kaikki kisat suvereenisti. Tehtiin pohjat niin hyvin, että tiedettiin, että me voidaan mennä ottaa ne voitot. Nyt sitten saatiin se luokkanousu C-luokkaan ja pysytään lattareissa. Todettiin, että erikoistuminen on enemmän meidän juttu. Et me ollaan lattaritanssijoita. Tietysti me halutaan sinne B-luokkaan ja vapaille, niin kutsutusti vapaille vuoroille. Ja siis kyllähän tavoite on, että me ollaan 2-3 vuoden sisään oltaisiin niin kuin maan huippuja, tai ainakin siellä hyvin lähellä huippuja. Se antaa myöskin henkistä vahvuutta. Mun isoäiti aikoinaan sanoi, että jos on kroppa kipeä, rasita mieltä, jos mieli on kipeä, niin rasita kroppaa, ja se pitää kyllä ihan paikkaansa. Että se tuo sellaisen kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin. Olkoonkin, että se tuo vähän suorituspainetta ja välillä vähän kisapainetta ja stressiä, kun joku ei mene ihan niin helposti perille, mutta se on ihanaa. Se on haastavaa. Ja se on ehkä siinä se myöskin se juttu, se haastavuus.